No niin, arvoisa tasavallan presidentti, muut kutsuvieraat, mutta ennen kaikkea kunnioitetut arjen turvaajat. Kuntien toiminta luo perusturvallisuuden kansalaisille. Usein siinä on sekä tämä palveluiden tuottamisaspekti että myös yhteisöllisyys, joka tämän perusturvallisuuden luo. Usein sen työn perustekijät jäävät vaille julkista tunnustusta ja ansaitsemansa huomiota. Näitä henkilöitä on paitsi kuntien palveluksessa myös kolmannella sektorilla ja yksittäisinä toimijoina. Vuosittain haluamme nostaa esille näitä helposti julkisuuden tavoittamattomissa olevia ryhmiä ja niitä edustavia henkilöitä ja palkita heitä merkittävillä tunnustuspalkinnoilla. Palkitut on valittu meille tehtyjen ehdotusten pohjalta. Tämä teille ensi vuotta ajatellen vinkkinä. Tänä vuonna kohdistamme palkinnot maamme mainion perusopetukseen. Peruskouluopetus antaa turvallisen ympäristön lapsille kasvaa kansalaisuuteen ja kehittyä ihmisenä. Suomen menestyminen erilaisissa kansainvälisissä oppimis- ja osaamisvertailuissa perustuu siihen työhön, joita maamme esiopetuksessa ja ala- ja yläasteilla päivittäin tehdään. Maamme kilpailukyvyn edellytykset luodaan tässä opetustyössä. Ja opettajien lisäksi näihin hyvin tuloksiin vaikuttavat myös muut kouluissa toimivat ammattiryhmät. Arjen turvaajapalkintojen myöntäminen on viesti erityisesti opettajille, mutta myös kaikille muille koulussa toimiville ammattiryhmille. Kyllä, teidän työtänne arvostetaan. Arvoisa tasavallan presidentti, arjen turvaajapalkintoon sitoutuminen oli kunnallisalan kehittämissäätiön kunnianosoitus teille. Säätiö käyttää palkintoihin vuosittain yhteensä vähintään 10 000 euroa, yhdelle tai useammalle taholle jaettuna. Tänä vuonna meillä on palkittavia 5 kappaletta, tarkoittaa, että kukin heistä saa 2000 euron palkinnon. Pyydän teitä, arvoisa tasavallan presidentti, jakamaan vuoden 2005 arjen turvaajapalkinnot. Pyydän palkinnon saajat aakkosjärjestyksessä yksi kerrallaan paikalle ja esittelen samalla heidän perustelunsa, miksi he ovat tulleet valituiksi. Ensimmäisen aakkosessa on luokanopettaja Laina Kallio Kärsämäeltä. Laina Kallio on tehnyt luokanopettajan työtään yli 3 vuosikymmentä. Lisäksi hän opettaa tekstilityötä ja kuvataidetta ylemmille luokille. Kallio on opettanut muun muassa monet lapset silkkimaalauksen pariin. Laina Kalliolla on lämmin, positiivinen ja asiallinen ote lapsiin. Hän on esimerkillinen ja ehdottoman oikeudenmukainen. Alkuopetusluokilla opetettavalta vaaditaan paljon jaksamista, innostumista, sitoutumista ja kärsivällisyyttä ottaa lapset erilaisine kykyineen ja tarpeiden huomioon. Lapset ja vanhemmat luottavat tällaisiin Laina Kallion tapaisiin arjen turvaajiin. Rehtori Anneli Luotonen Helsingistä. Anneli Luotonen on Myllypuron yläasteen rehtori.
Työ on erityisen haasteellinen muun muassa alueen sosioekonomiasta ja monikulttuurisuudesta johtuen. Luotonen on ennakkoluulottomasti ja esimerkillisesti muovannut koulun käytäntöjä palvelemaan eri lähtökohdista tulevia nuoria. Koulussa on otettu käyttöön muun muassa koulusopimus, jonka avulla oppilaan, vanhempien ja ryhmän ohjaajan eli entisen luokanvalvojan kanssa sovitaan vastuista ja yhteistyöstä. Luotonen on peruskoulutukseltaan liikunnan opettaja. Kouluavustaja Pia Mikkola-Autio Lahti. Pia Mikkola-Autio työskentelee kouluavustajana syrjäytymisvaarassa olevien nuorten parissa Kärpäsen koulun Oma ura -luokalla. Hän osaa myötäelää ja tukea nuoria. Hänen luottavat luokan pojatkin. Erityisen tärkeä asema hänellä on tyttöoppilaiden keskuudessa. Kannustava ja perääntämätön työ tuottaa tuloksia, joka edesauttaa nuorten koulutyötä. Kouluavustaja toimii opettajan työparina. Pia Mikkola-Autio osoittaa omalla työllään, kuinka tärkeä osa kouluavustajien henkilöstöryhmä on koulujärjestelmällämme. Oma ura -toiminnan kohderyhmänä ovat nuoret, joilla uhkana on jääminen ilman peruskoulun päättötodistusta. Kysymys ei ole lahjattomuudesta, vaan alisuoriutumisesta ja ongelmien kasautumisesta. Nämä nuoret tarvitsevat ihmisiä, jotka nostavat pään pystyyn. Luokanopettaja Pirjo Ojanen Kaustisilta. Luokanopettaja Pirjo Ojanen on työskennellyt pitkän uransa Kaustisen Kirkonkylän koululla. Ojanen edustaa hyvin lastemme perusopetuksen puurtajajoukkoa. Tästä perustyöstä löytyvät selitykset Suomen menestymiseen kansainvälisissä vertailuissa. Ammattitaitoinen ja kärsivällinen työ palkitaan. Pirkko Ojanen on ollut kehittäjä ja uudistaja, joka on osannut pitää jalat tukevasti maassa. Hän on tinkimättömästi tehnyt työtään oppilaitensa menestymisen hyväksi. Ojanen on myös ennakkoluottomasti sisustanut kouluun oppimisympäristöä innostavaksi ja kodikkaaksi. Koulun kirjastokin on ollut hänen kehittämiskohteensa. Taksiyrittäjä Ari Väisänen Juvalta. Ari Väisänen on ajanut koululaiskyytejä taksillaan jo yli 20 vuoden ajan. Hän on toiminut pitkään erilaisten ryhmien, kuten vammaisten ja nuorten kuljetuksissa. Ari Väisänen tulee toimeen kaikenlaisten asiakkaiden kanssa. Hän ei näytä koskaan asiakkaalleen kiirettä. Hän jaksaa suhtautua koululaisiin kaikissa tilanteissa positiivisesti. Ari Väisänen näyttää omalla esimerkillään, kuinka liikenteessä ja elämän eri tilanteissa tulee toimia. Hän opettaa autossa hyvää kieltä ja käytöstapoja lapsille. Arvoisat palkitut. Suomalaisten hyvinvointi ja menestys perustuvat nyt ja tulevaisuudessa osaamiseen. Suomi on menestynyt OECD:n kansainvälisessä 15-vuotiaiden nuorten oppimistuloksia käsittelevässä PISA-tutkimuksessa erinomaisesti, niin kuin me kaikki tiedämme.
ja tämän vuoksi koulujärjestelmäämme käydään tänä päivänä tutustumassa eri puolilta maailmaa. Tietojen mukaan siellä on jono jatkuvasti oven takana. Mutta koulutus on jatkuvasti jatkuvien haasteiden edessä. Peruskoulutus on avainasemassa luotaessa ihmisen suhdetta oppimiseen. Kun lapsi kokee oppimisen ja sen ympäristön mielekkääksi ja myönteisellä tavalla haasteiseksi tapahtumaksi, hän on valmis palaamaan opintielle myös aikuisena. Ja se on tarpeellista, koska nopeasti muuttuva maailma edellyttää elämänikäistä oppimista. Jos koulusta on huonoja kokemuksia, saattavat ne vaikuttaa alitajuisena kynnyksenä myös myöhempään oppimiseen. Koulussa ei pidä päästä helpolla. Oppimiseen liittyy myös vaikeita jaksoja, jopa itsensä yrittämistä, mutta sen pitäisi olla mielekästä. Luoda oppimisen iloa. Hyvin monilla aikuisilla on voimakkaan tunnepitoisia kokemuksia koulusta, myönteisiä ja kielteisiä. Suuri vaikeus aikuisien koulutuksen aloittamisessa on silloin itse oppimisen uudelleen oppiminen. Koulujärjestelmämme lähtökohtana on tarjota koulutusmahdollisuudet kaikille asuinpaikasta, sukupuolesta, taloudellisista lähtökohdista, kulttuuritausta tai äidinkielestä riippumatta. Useissa kaupungeissa maahanmuuttajataustaiset lapset tarvitsevat tukea muun muassa kielen oppimisessa. Ja muutenkin monet lapset ovat erilaisia oppijoita. Heidän koulutietään tasoittavat luokanopettajan lisäksi, muun muassa erityisopettajat, kouluavustajat ja monet muut. Useassa kunnassa mietitään tällä hetkellä kouluverkoston tiheyttä. Ja niin kuin me tiedämme, kaikki vanhemmat, kaikilta peruskoululaisilta vaaditaan paljon aikaisempaa enemmän. Koulun tavoitteiden täyttäminen ja toiminnan kehittäminen edellyttävät valtakunnallisen ja kunnallistason päättäjiltä viisautta. Päätösten toteuttaminen ja tavoitteiden saavuttaminen ovat koulujärjestelmässä työskentelevien tehtävänä. Tänään me nyt olemme palkitsemassa teitä suomalaisen peruskoulun eri tehtävissänne työtä tekeviä ihmisiä. Ja te olette jo kuulleet ja me täällä olemme moneen kertaan toistaneet, että palkinnon nimi on arjen turvaaja. Lasten kasvattaminen ja kouluttaminen on tällaista yhteistyötä. Koulu on lapselle kokonaisvaltainen oppimisympäristö. Ja opettajien lisäksi kasvattamistyötä tekevät, niin kuin me olemme tänään kuulleet, monet muutkin työntekijäryhmät. Koulu tarjoaa lapsille opetuksen lisäksi ruokailun, terveydenhoidon, koulukuljetusta, tukea ja opastusta, liikuntaa ja harrastuksia. Lasten kasvattaminen ja kouluttaminen edellyttää näiden kaikkien koulussa työskentelevien ihmisten yhteistyötä ja yhteistyötä myös kotien ja koulujen välillä. Juuri te olette ammattitovereittenne tavoin olleet antamassa monelle lapselle sen myönteisen kokemuksen. Koulujen työntekijät, juuri te olette tärkeitä ihmisiä, todellisia tulevaisuuden tekijöitä. Te olette lastenneuvoloiden työntekijöiden ohella, minun tietääkseni, koko ikäluokan kanssa työtä tekeviä ihmisiä, juuri niitä ainutlaatuisia tulevaisuuden tekijöitä. Teidän kättenne jälki näkyy jokaisessa kansalaisessa. Omasta puolestani ja uskon meidän kaikkien puolesta, me vielä kerran onnittelemme lämpimästi teitä palkinnon saajia ja me kiitämme teitä lasten hyväksi tekemästänne työstä. Teidän esimerkkinne kannustaa sekä työtovereitanne että meitä kaikkia tekemään parhaamme lastemme hyväksi. Kun te vielä saatte nuo kukat jollakin tavalla tuosta käteenne, niin sitten te ette pysty taputtamaan toisillenne, mutta me kyllä taputamme teille senkin edessä. Kiitos tekemästänne työstä. Tuolla tulee. Ei hätää, vielä on viikko. Kaksi vielä.